Tällä videolla näytän, miten voi helposti asentaa Ubuntu Mate-järjestelmän Windows 7 rinnalle. Tässä on 60 gigatavun kovalevy, jossa on Windows 7. Aluksi pienennän C-asemaa, eli kutistan osiota, jolla Windows on. Se onnistuu järjestelmätyökaluissa. Noin 20 gigatavua riittää hyvin Ubuntulle, joten pienennän asemaa, C-asemaa, eli käyttöjärjestelmäosiota 20 gigatavulla. Voin painaa Windows-nappula ja pause, niin avautuu järjestelmäikkuna. Sitten voin mennä yhden tason ylöspäin, järjestelmä ja suojaus, ja valita täältä alhaalta valvontatyökalut ja edelleen tietokoneen hallinta. Windows Vistassa ja 7:ssa tämä toiminto on, mutta Windows XP:ssä ei ole mahdollisuutta pienentää osiota Windowsin sisältä käsin. Tässä on ensin Windowsin pieni osio 100 megatavua. Se ei normaalisti näy. Ja pääosa kovalevystä on C-asema 56 gigatavua. Nyt paina hiiren oikeata nappulaa ja valitse pienen asema, shrink volume. Nyt se kestää vähän aikaa, se selvittää kuinka paljon lopusta lukien voi pienentää asemaa. Tiedostot tallennetaan yleensä alusta eteenpäin. Ja joskus täällä keskivaiheella voi myös olla tiedostoja, jolloin osiota ei voi pienentää niin paljon, vaikka olisikin vapaata tilaa enemmän. Minä valitsen tähän 20 000 megatavua tai vähän yli. Se riittää hyvin. Ja sitten napsauta pienennys. Ja nyt siinä on noin 2/3 jää jäljelle Windowsille ja noin 1/3 sitten on nyt varaamatonta tilaa ja sen Linux ottaa käyttöön. Varaamaton tila eli unallocated space englanniksi. No, nyt voin käynnistää uudelleen. Ja minulla on nyt DVD-levyllä Linux Ubuntu Mate. Ja voin sen tuosta käynnistää F12 boot menu, eli käynnistysvalikko. Ja tästä voin valita CD tai levyke tai kovalevy käynnistyksen tai USB-välineen, jos on USB liitettynä, nyt ei ole. Ensin kestää muutaman minuutin, että Ubuntu Mate hieman latautuu. Kerrataan nappuloiden nimet sillä välin. Tässä on nuolinäppäimet, nuolinappulat ylös, alas, vasemmalle, oikealle. Page down ja page up näppäimet.
sivu ylös, sivu alas. Shift eli vaihtonäppäin. Enter-näppäin eli rivinvaihto. Askelpalautin eli korjausnäppäin, englanniksi backspace. Kirjoitusnäppäimet ja numeronäppäimet. Muutamia muita näppäimiä. Ohjausnäppäimet, control, alt, gr, alt, toinen control. Nämä myös ovat ohjausnäppäimiä ja toimintanäppäimiä sitten täällä ylärivissä F1, F12. Ja siirtymisnäppäimiä, home ja end, insert eli lisää näppäin, delete, poista näppäin ja pause, jota joskus käytetään joissakin toiminnoissa. Vasen shift, vasen alt, tai suomalaisissa ja skandinaavisissa näppäimistöissä oikea alt onkin nimeltään alt gr, ja se on vähän eri asia joissakin näppäimistöissä. Nämä ovat samanlaiset näppäimet, alt ja alt molemmilla puolilla, mutta tässä on suomalaisessa näppäimistössä alt gr. Esimerkiksi @-merkki tulee, kun painaa alt gr ja 2. Ja me huomaamme, että saamme tämän tekstiruudun näkyviin, kun painamme tällä tavalla alt gr ja 2. Caps lock eli isojen kirjainten nappula, sarkain eli tabulaattori, pykälä ja puolikas, no se on tavallinen merkkinappula, ei ohjausnappula, ja esc-nappula, joka on peruutusnappula. Tulee siis englannin kielen sanasta pakene. Ja kyllähän se tietysti muutakin tarkoittaa. Nyt tässä tietokoneessa on tiettyjä laitteistoon liittyviä merkkisymboleita tässä LCD-näytöllä. Virta on kytketty ja haku on täynnä. Langaton verkko on käytettävissä ja DVD-levy tai kovalevy ovat käytössä, niin tuo kiekko-symboli on syttynyt. No niin, nyt meillä näkyy Ubuntu Maten perusruutu. Järjestelmä on käynnistynyt DVD-levyltä. Ja voimme valita esimerkiksi asennuksen tai kokeilun. Minä valitsen tähän suomen kielen vieritystä vähän. Vieritä alaspäin ja valitse Suomi. Kokeile Ubuntu Matea tai asenna Ubuntu Mate. No nyt me voimme asentaa sen, koska me olemme jo varanneet tilan Windowsin osiolta. Langattomat yhteydet nyt ei vielä tarvitse yhdistää mihinkään. Yleensä se kannattaa tehdä vasta kun asennus on kokonaan valmis. Voit painaa välilyöntiä, asenna kolmannen osapuolen ohjelmistot näytönohjentajaa wifi-laitteistoa varten. Se on yleensä syytä valita.
eli laitteiston ja multimedia tuen parantamiseksi kannattaa tuo rasti valita. Ne eivät ole täysin vapaata lähdekoodia, avointa lähdekoodia, toisin kuin muu osa järjestelmästä. Mutta peruskäyttäjän ei tarvitse siitä juurikaan välittää. Täällä yläreunassa näkyy esteettömyyssymboli ja akkusymboli ja langattoman verkon symboli, äänisymboli, äänen voimakkuus. Nyt tässä on mahdollisuus valita asenna Ubuntu Mate-käyttöjärjestelmän Windows 7 rinnalle. Me voisimme myös tyhjentää koko Windows 7 ja asentaa tietokoneen ainoaksi käyttöjärjestelmäksi Ubuntu Maten. Mutta nyt me haluamme säilyttää Windows 7 tässä esimerkissä. Voisi myös valita jokin muu vaihtoehto ja kirjoittaa, valita erikseen sopivan muisti, sopivan osiointivalinnan. Tässä tulisi pääosa tyhjästä tilasta nyt X4-tiedostomuotoon ja loppuosa tilasta swap eli sivutus virtuaalimuisti muotoon. Tämä on ihan hyvä tämä ehdotus, mitä tämä asennusohjelma ehdottaa. Mikä on sijaintisi? Lähinnä siis kysytään aikavyöhykettä. Helsinki, Suomen aikavyöhyke. Nyt kysytään muutamia tavallisia kysymyksiä, vastaavanlaisia kuin Windowsissakin. Näppäimistö on suomalainen. Voin valita tämän Windows-näppäin vaihtoehdon, mutta ei sillä kovin paljon väliä ole, vaikka jonkin muun valitsisikin. Voin laittaa aluksi nimeksi asennukset ja salasanaksi vaikkapa Pietari 1. Pietari 1. Yleensä ei tarvitse salata kotikansiota eli kotihakemistoa. Jos ei halua aina kirjoittaa salasanaa, kun kone käynnistyy, niin voi painaa tämän valinnan kirjaudu sisään automaattisesti. No, nyt on lähinnä odottelua. Kello on nyt 4:20. Tämä voi kestää 10 minuuttia tämä asennus, jonka jälkeen täytyy käynnistää kone uudelleen ja sitten on järjestelmä valmis käyttöön. Joskin se kannattaa aivan aluksi päivittää sitten. Tässä on esittely. Diasto, esittelykalvot, riippuu vähän Linux-versiosta, Ubuntu-versiosta, onko se suomeksi vai englanniksi.
Nyt on pieni tauko. Videossa hypätään 10 minuuttia tulevaisuuteen. Ruudun säästäjä meni taas päälle. Paina jotakin ohjausnäppäintä, niin ruutu tulee taas päälle. Ei välttämättä kannata painaa enteriä tai välilyöntiä tai mitään kirjainta, jotta ei vahingossa osu johonkin käskynäppäimeen, mitä ruudulla on. Control-nappulan tai Shift eli vaihto-nappulan painaminen on turvallista. Tämä pätee käyttöjärjestelmästä riippumatta. Noin, nyt on asennus valmis. Käynnistä tietokone uudelleen, niin voit käyttää asennettua järjestelmää. Valitse nappula käynnistä uudelleen nyt. Hieman kun säätää kirkkautta, niin voi tulla kameralle paremmin teksti näkyviin. Tässä hetken aikaa asennusohjelma viimeistelee ja lopettelee itseänsä ja sitten CD-levy tai DVD-levy poistuu asemasta. Kello on nyt kohta 5 minuuttia yli 4. Tämä on Ubuntu Maten logo, tai oikeastaan Mate-työpöytäympäristön logo. Siinä on nyt englanninkielellä teksti Please remove the installation medium, then press enter. Eli poista asennusväline ja paina sitten enter-näppäintä. Noin, nyt kun on Ubuntu asennettu, tässä on aluksi valikko, josta voi valita kumman tai minkä käyttöjärjestelmän haluaa käynnistää. Nuolinappuloilla voi valita Windowsin tai Linuxin. Jos ei paina mitään, automaattisesti käynnistyy Linux. Asennukset on käyttäjänimi ja salasanaksi
laitoin äsken Pietari 1. Ensimmäinen toimenpide on järjestelmän päivittäminen. Updating the system. Mutta teemme sen seuraavassa videossa. Nyt on järjestelmä asennettu, päivitykset ja kielikäännökset osittain puuttuvat. Tässä on tervetuloikkuna, joka käynnistyy automaattisesti, jos tämä rasti on ruudussa. Mutta nyt minä suljen tämän järjestelmän. Yläkulmassa on virtasymboli ja sitten voin napsauttaa sammuta. Nyt tietokone sammui. Seuraavassa videossa järjestelmän päivittäminen ja muutaman apuohjelman asennus.